No niin, Joonas. Perkele, perkele. Vedä nyt vittu koirasa sieltä ylös. Yes! No niin, joo. Sieltä vaan lantio eteen. Hyvä. Joo. Joo. Jonesi. Julma Jones. No niin, Joppe Show. Tarkkaava, härtävikki. Sieltä, just noin. Noin, vettä lantion väliin. Vielä. Ja jatkuu. Joo, samalla lailla roikottaa härtävikki. Noin, lantion heti väliin. Ja jatkuu. Noin. Aja! Ota jonkun terävästi ilmissä vaan. Olkapää rentona ja puristaa. Olkapää rentona särtäpitki. Ei oo mitään hätää. Täydet vaan sieltä. Noin, lantion väliin nyt. Hyvä. Noin, kun hieno. Oli hieno. Kesäkuun